Or support. Oh, okay. Bravo, Charlie, answer, over. Charlie's engaging enemy tank platoon to our east, unable to advance. Ne jatketaan. T-vaunu, kaksi T-vaunua. Copy, Bravo, support, Charlie. Vaunu chase. Vihollisen vaunujoukkue. Osu yhteen. Bravo, engaging enemy. Kaks mutan katves, mä... Ei, kun nyt tuli näkyviä. Vaikuta uudestaan tohon vaan, mikä näkyy. Ei, toinen. Aktiivinen. Kill 10, no, kill 7, toista. Smokes in no. The air, now. Kumpaakin osuttu kerran. Don't expect too much effect from it, since it's like half a kilometer of distance. Copy that, I need HE on UDET 3, UDET 4, UDET 7, over. Yksi on vielä jossain tuossa etuvasemmalla. Se ei alkaa. Take UDET 5 as well. Ryöppää jäin paikalle. Takaa tulee joku auto ajat tuolla kauan. Vaunu marssi eteenpäin. Toki on jalka ottanut. Yksi on vielä kateessa. Vaunu pallaa viimeinen. Kolme se joukkut tuot. Kyppi saa vaunu marssi eteenpäin. Up 10. Bravo and Charlie report. This could be a decision moment. 95. Bravo engaging enemy unknown. One enemy tank platoon destroyed. Edestä. Suoraan edestä tuli äsken. Very good, Johnny. Idästä. Savupilven takana tossa. Kilo Alpha. Idässä toinen vaunu on, kun meitä otetaan vähän. Alpha's regrouping at Golf 8 to mount. We are ready for next turn. Mut joo, suunta 135. Kolme raportteja enemy tanks, 6 X-ray 4, 3 times, 2 times enemy tanks, Juliet 0, on oikealla puolella parikymmentä metriä. Living, out. Tarkkaile tuon. Copy that. Alpha, when ready, move towards India 4, over. Rauva on käännös keula itään. Tietä lähemmäksi. Palava vaunun merkki, sen ympärillä muita. Alpha India 4 copy. Mä en nyt tiedä kummalla puolella se on. Tossa. Seis. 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 All kilo, I think the tide is turning. Bravo, Charlie. Bravo, take Lima 5. Charlie, take Juliet 7. Bravo, Charlie. Anni. One plate. No sinne se poksahtiin. Kidis on. Good game all. Abrams hyökkäys tehty.